Paavo Puuntuottaja tässä, moi. Ja tervetuloa metsäkoneiden tulevaisuuteen. Siellä kun tehdään parannuksia, ei tehdä pieniä parannuksia, vaan katsotaan kauaksi eteen ja tehdään kunnollisia. Saanko esitellä Rockbullet Quantum AI? Vetykäyttöinen, täysin itsenäinen, ei kuskia mukana hakkuukone. Rockbullet Quantum AI, eikä QAI, menee yksin metsään. Siinä on laserkeilaimet, se valitsee itse puut, mitkä pitää kaataa, kaataa puut ja sitten sen jälkeen tulee itsenäinen ajokone ja hoitaa puut tielaitaan. Noin helppoa se oikeasti on. Tämän jutun taustana on se, että mut pari kuukautta sitten Metsälehden toimittajat otti yhteyttä ja kysyi, että hei, minkälainen on sun mielestä tulevaisuuden metsäkone, jos on rajattomasti tuotekehityspanoksia? Ja mä itäs pikkasen innostuin. Aloin pohtimaan siinä, että hei, jos mulla olisi ihan oikeasti kunnolla rahaa, mikä tehdä, niin minkälaisen metsäkoneen mä tekisin? Niin se oli taas aika yksinkertaisen suoraviivasta lähteä pohtimaan. Kone toimii vedyllä. Eli sähkökäyttöinen kone. Ja sitten sen jälkeen poltetaan vetyä. Vety on aika yrittämän näppärää. Se on maapallon suunnilleen yleisin alkuaine. Sen ongelma on se, että se on tosi kevyttä. Mutta käytännössä kun sulla on kuution säiliö, niin sulla on yhtä paljon kuin 45 litraa polttoainetta mukana. Ja ei tuollaiselle itsenäiselle koneelle temppu eikä mikään ole käydä itse tankkaamassa säiliöillä välillä. Se on, kone on sähkökäyttöinen. Sähkö on ihan älyttömän hyvä käyttövoima silloin, kun on pyörivää liikettä. Täältä niin itse tulee siitä, että kun silloin kun tehdään jotakin, vaikka sähköä kun tehdään pyörivää liikkeellä, niin se on tosi helppo muuntaa sit toisesta suunnasta pyöräväksi liikkeeksi. Joten no, sähköautothan on aika helppoja ollut tehdä. Kaikki, missä saadaan pyörät, niin on helppo tehdä sähköä. Se, mikä on itäs iso kehityshaaste tuollaisessa koneessa on, että miten saadaan nosturi toimimaan sähköllä. Se välivaiheessa todennäköisesti kannattaa tehdä edelleen hydrauliikalla, mutta sitten sen jälkeen täytyy saada muutettua joko magneeteilla, lineaarimagneeteilla tai sitten pyörivillä ruuveilla tehdään eteenpäin menevä voima. Jos ajatellaan, mä tässä on jutellut suunnilleen samat jutut tuohon Metsälehden haastatteluun, mutta jos ajatellaan metsäkoneiden kehitystä, niin toinen itsenäinen kone ei ole kauhean kaukana. Tällä hetkellä hakkuukoneet niin menee metsään, kuski valitsee, että mistä ajetaan metsään. Sitten sen jälkeen valitsee puut, katsoo siitä, valitsee puut, vie hakkuukouran siihen, sen jälkeen kone apteeraa sen ja mennään eteenpäin. Näistä asioista niin ei ole kauhean vaikea mennä automatisointiin. Jos miettii, että metsä on aika vakio, meillä on olemassa jo nyt valmiiksi jopa hyvät laserkeilausmallit koko Suomesta vaikka. Tiedetään suunnilleen jo, että missä muut on, pystytään arvioimaan, että minkälainen on maapohja, niin ajourasuunnittelu ei ole kauhean vaikeaa. On kohtuullisen helppo, että ehdotetaan, että mikä olisi hyvä reitti. No, kone menee sitten sen jälkeen eteenpäin metsään. Tuossa Rockbullet QAIssa, niin siinä on laserkeilaimet. Niiden etuna on se, että mitä ne käytännössä tekee, ne lähettää aina lasersäteen ja laskee, että milloin ne tulee takaisin. Ja siitä pistepilvestä pystyy laskemaan, että mitä siellä näkyy. Ja mitä enemmän lähetetään pisteitä, niin sitä tarkemmin tiedetään, että mitä siellä onkaan. Kuuset on aika haasteellisia, kun siinä on oksat tiellä, mutta onhan ne kuskiekin haasteellisia. Eikä lasersädekyä menee ihan varmasti joka paikkaan, minne kuskin silmä menee nytkin. Ei pidä alkaa ajattelemaan, että koneen täytyisi kauhean paljon ohittaa. Ja kyllä se itässä on tarkempi pimeässä, ei ole mitään marjoja, vaan laserkeilan näkee. Sekin on, kone pystyy laskemaan aika nopeasti, että mitäs puita täällä on, minkä laatuisia on, ja koneelle voidaan määrittää etukäteen,
Minkälaista metsää sinne halutaankaan? Se on pystyy tunnistamaan, että koivu, mänty, kuusi on aika helppo tunnistaa runkomuodosta. Ja metsänomistajan toiveiden mukaisesti niin pystytään jättämään mettään sellainen sekote, kuin mitä nyt siellä ylipäätään on valmista. Noin, kone nyt tietää, mitä puita pitää jättää sinne. Sen jälkeen nykyään on olemassa jo kärkiohjaus, eli ei tarvitse enää ohjata kaikkia sylintereitä, vaan sä kepillä ohjaat kouran jonnekin tiettyyn pisteeseen. Kutsutaan nimeä kärkiohjaus. Niin, sehän ei ole kauhean vaikea koneelle sit sen jälkeen, että kourani on nyt tässä, tuossa on nuo esteet, niin sen jälkeen ohjaapa kouran tuonne puun juurelle. Kaatosahaus, aika simppeliä. Apteeraus, aika simppeliä. Ja sitten sen jälkeen toistetaan seuraavaan paikkaan. Koneelta, eli autonomisen koneen tekeminen, niin se ei nykytekniikalla ole kauhean kaukana. Sitten sen jälkeen ajokone tietää, koska kuaihan jättää koko ajan kertoa, että olen ajanut tästä, olen kaatanut tähän puita, niin ajokone tulee perässä. Se tietää aika hyvin jopa, että missä on puuniput, missä on vaikka kuusi kuitua, missä on kuusi tukkiin, missä on koivukuitua, mitenkin paljon. Niin sen jälkeen ajokone pystyy optimaalisesti pohtimaan, että mihin on fiksuin tulla, käy noutaa niput tien laitaan ja mennään seuraavalle kohteelle. Tämä mun tuotekehitys Lockwood Quaihin ei ole vielä ihan kauhean kaukana. Mä käytännössä piirsin noi kuvat ja pohdin, että kuinka nämä hommat pitäisi toimia. Mä oon rehellisyyden nimissä vaan pohtinut, että pitäisi sellainen 2-3 miljoonaa täytyisi olla varmaa rahaa, että tuohon projektiin kannattaisi lähteä. Nyt tietysti tällä hetkellä isompien kilpailijoiden niin konttoja sanotaan, sä et saa tuolla yhtään mitään tuolla rahalla. Joo. Tuotekehitys yleensä tapahtuu startuppien kautta ja seuraavat vaiheet. Kuinka moni teistä usko, että Tesla olisi tällä hetkellä sähköautojen ykkönen käytännössä? Silloin kun tulee murros, niin nuo uudet firmat monesti, mitkä lähtee eteenpäin. Isommissa firmoissa pelkästään se, että aletaan suunnittelemaan jotakin, johtoryhmä kokoontuu, niin siinä palaa enemmän kuin mun vuosiliikevaihon verran rahaa. Joo. Tällainen tulevaisuuteen katsova homma. Mä itäs edelleen kylläkin teen näitä ihan perinteisiä polttomoottorivehkeitä. Jos haluat Lockwood Quain, ei kannata vielä jättää tilausta, mutta jos tykkäsit videosta, kannattaa heittää yläpeukku ja tilata kanava, niin pysyt mukana. Kiitoksia tosi paljon ja moi!